Moi moi ja tervetuloa minun kanavalle. Minun nimi on Jarno ja tämä kanava on Easy Finnish. Ja tällä videolla minä puhun teille kohteliaisuuksista. Minkälaisia sanoja, minkälaisia lauseita suomalainen tai minä käytän tai sanon, kun olen kohtelias. Mutta ensin haluan puhua vähän tästä videosarjasta Slowly Spoken Finnish. Nämä videot ovat niille, jotka ymmärtää jo paljon suomen kielestä, ymmärtävät paljon jo perusteita. Ehkä taso on jo B1, B2, mutta kuitenkin heillä on vielä vaikeuksia ymmärtää normaalia puhekieltä, uutisia. Ehkä on vaikea ymmärtää artikkeleita, vaikea lukea lehteä, ei ehkä ymmärrä niin hyvin, mutta kuitenkin keskitaso on hyvin hallussa ja tällainen Slowly Spoken Finnish video niin auttaa sinua ja teitä paremmin ymmärtämään. Ja myös kun te kuuntelette, niin se on tosi hyvä asia, koska kun me opiskelemme kieltä, niin me tarvitsemme inputtia, sitä, että me kuulemme sitä meidän kohdekieltä. Mutta joo, sellainen on tämä videosarja ja nämä jaksot. Ja nyt haluan puhua vähän kohteliaisuuksista. Jos mä mietin, että silloin kun minä olin lapsi, niin meille opetettiin teitittelyä. Eli mitä on teitittely? Suomessa me sanotaan sinä yhdelle henkilölle ja te monelle henkilölle. Mutta kun me halutaan olla kohteliaita, niin me muutetaan sinä-sana te-sanaksi. Me korvataan sinä-sana te-sanalla. Kun me halutaan osoittaa, että olemme kohteliaita ja osoittaa, että tämä ihminen on arvostettu. Esimerkiksi vanhempi ihminen tai ihminen, jota te ette tunne, niin te voitte sanoa, että miten teillä menee, ja käyttää te-sanaa sinä-sanan sijasta. Tämmöisiä asioita oli silloin, kun me pienenä, kun minä olin lapsi, niin paljon puhuttiin. Ja sitten toinen asia oli kättely. Kätellään. Aina kun mennään jonnekin kylään, niin pitää muistaa kätellä ja esitellä itsensä. Pitää muistaa sanoa, että hei, olen Jarno, hyvää päivää. Se oli semmoista kohteliaisuuksia, mitä meille opetettiin. Sitten myös oli
pukeutumiseen liittyviä asioita, miten pukeudutaan. Esimerkiksi koulussa, kun mennään kylään, otetaan hattu pois, kun ollaan koulussa. Ei olla sisätiloissa hattu päässä, eikä kun syödään, ollaan ruokapöydässä, niin ei ole huppu päässä. Ei ole huppu päässä näin. Joo. Ei huppu päässä saanut olla. Eikä hattu päässä. Eikä takki päällä, vaan näin. Ja sitten siten voi olla kohtelias, kun ottaa hupun pois päästä ja hatun pois päästä. Mut paljon kaikenlaista, mutta jos ajatellaan aikuisia, aikuisetkin voi olla kohteliaita lapsille ja nuorille. Voidaan sanoa, että voisitko sinä siivota, voisitko sinä syödä. Ja myös lapsia opetetaan. Minä kun olin lapsi, minä kun olin pieni, niin aina opetettiin, että pitää pyytää kauniisti. Voisinko minä saada maitoa? Voisinko minä saada lisää ruokaa? Voisinko minä? Saisinko maitoa? Saisinko mehua? Saisinko lisää ruokaa? Saisinko leipää? Minä haluaisin. Tällaisia kohteliaisuuksia meille opetettiin lapsena, muistan. Sellaisia pieniä juttuja. Esimerkiksi yksi on se kengät pois. Kun mennään kylään jonnekin, niin otetaan kengät pois ja vaatteet pois ja ei pidetä huppua päässä, jos mennään kahvipöytään, eli on kahvia, pullaa, keksiä, kahvipöytä, tai ruokapöytään, kun tarjoillaan päivällistä, illallista. Myös se, mitenkä ollaan kahvipöydässä tai ruokapöydässä. Muistan, kun minä olin lapsi, niin meille sanottiin, ettei kyynärpäitä saa laittaa pöydälle, eikä pöytään saa nojata. Sekin oli yksi semmoinen kohteliaisuus, mitä meille opetettiin. Ei kyynärpäitä, ei nojata pöytään. Istutaan pöydässä, kädet rennosti sylissä. Nätisti lusikka kädessä syöden keittoa. Ja ei saanut ryystää. Mitä tarkoittaa ryystää? Ryystää, odotapas. Tämä on ryystämistä. Tätä ei saanut tehdä. Ei saanut ryystää. Pitää juoda nätisti. Ei saanut ryystää. Joo. Ja paljon erilaisia asioita. Monesti kohteliaisuudet omaksutaan ja ne mallinnetaan. Eli sanotaan, monesti me Suomessa sanotaan apinoidaan, eli matkitaan. Eli joku tekee jotain näin, sit sinä katsot, näin.
Okei, nyt teemme näin. Apinoidaan, matkitaan. Mutta jos mietitään aikuisia, niin se menee vähän niin, että aikuinen kun puhuu lapselle, niin se ei välttämättä ole kohteliasta se. Se voi olla enemmän käskevää, se voi olla enemmän määräilevää, se voi olla enemmän auktorisoivaa kielenkäyttöä, kun aikuinen puhuu lapselle. Ehkä aikuisen tulee vaatia lapselta erilaista kieltä, mutta aikuinen voi miettiä omaa kielenkäyttöä ja kohteliaisuutta, miten on lasten kanssa. Tai miten puhuu nuorille, sekin on. Esimerkiksi minä voisin sanoa nuorille, vaikka pojille, ehkä teini-ikäisille, 13-14-vuotiaille pojille, jos he olisivat jossain ja he seisoisivat, tekisivät jotain, niin voisin sanoa, että mitäs pojat tekee? Voisitteko lopettaa? Se voisi olla kohteliasta. Kun että sanoisit, että hei pojat, nyt loppuu. Erilainen lähestyminen, erilainen ehkä vastaanotto. Voisitteko pojat lopettaa? Mitäs pojat tekee? Mitäs? Kun että auktorisoiva, nyt loppuu. Se on erilaista. Mutta aikuinen voi ehkä käyttää enemmän erilaista kieltä kuin lapsi. Ehkä kun nuori käyttää, että hei, anna maitoa, niin aikuinen voi sanoa, että miten pyydetään, miten sinä pyydät, saisinko, antaisitko. Mutta aikuinen voi taas sanoa ehkä, että annas maito. Hei, mä haluan maitoa. Se on vähän erilainen. Mutta kyllä mä voisin sanoa, että lapsuudessa näitä asioita on opetettu. Lapsuudessa on opetettu, miten ollaan ruokapöydässä, miten ollaan kahvipöydässä, miten ollaan esimerkiksi saunassa. Sekin on yksi juttu. Saunassa ei saa riehua, ei saa huutaa, ei saa piereskellä, ei saa pelleillä, monenlaisia asioita. Joo. Mutta Suomessa meillä ei ehkä ole sellaista niin tarkkaa rajaa siinä, että jos sinuttelen tai teitittelen, miten minä sinuttelen tai teitittelen, ketä minä teitittelen, ketä minä sinuttelen. Esimerkiksi koulussa, yliopistolla, niin en minä teitittele opettajia. Se kuulostaa jotakin oudolta, mutta minä teitittelen taas ehkä jotain vanhempaa ihmistä kaupassa tai jossain kadulla. Hei, että te siellä tai mitä. Mutta yliopistolla niin se on jännä juttu, mutta kun minä puhun ranskaa, niin silloin minä teitittelen opettajia ranskan kielellä. Et se on mielenkiintoinen asia. Eikä opettajat ja professorit, ei ne odota, että suomalainen teitittelee koko ajan. Ei. Mutta ranskan kielellä ne odottaa, että sieltä tulee teitittelyä. Se on mielenkiintoista. Mutta hei, kiitos katsomisesta. Tämä oli tällainen kohtelias video. Ja mä toivon, että tämä video auttoi sinua oppimaan lisää
auttoi sinua ymmärtämään lisää ehkä tästä suomalaisuudesta, Suomesta. Mutta paljon samanlaisia asioita on joka maassa ympäri maailmaa. Joo. Hei, mutta jos tykkäsit, paina tykkäysnappia. Jos olet uusi täällä, niin kiitos katsomisesta. Voit tilata kanavan. Voit liittyä kanavalle. Voit painaa kiitosnappia. Voit tarjota minulle kahvin. Minä juon kahvia, mutta juon myös teetä. Juu. Mä oon Jarno. Tää kanava on Easy Finnish. Ja tämä video on Slowly Spoken Finnish. Hei, kohteliaisuuksiin. Moi moi!